Terve. Mun nimi on Sami Veksu Henrik Siikanen. Mä oon indie skifi elokuvatuottaja ja Blade Runnerin Grave elokuvaohjaaja. Tässä melodramaattisessa parodiassa meni vituiksi se Otto. Tässä melodramaattisessa parodiassa täydennyspoliisin konstaapeli jahtaa kopioita, robotteja, jotka ovat käytännössä täysin ihmisten kaltaisia, dystoppisessa Lakeland Megacityssä vuonna 2082. Kunnes lemmenkipeä kopionainen sotkee hänen entiseen avioliittonsa. Viihdyttävää elokuvailtaa.